No niin, moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jontoloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aina on, että eka kerta Eerika Wigmani paita päällä. Joo, näin on. Mä ajattelin laittaa nämä videot ajoitukseksi, ettei mä julkaise heti niitä, vaan niin. Joo. Hetkinen. Joo. Joo. Tänään on aika reippaana tupettamaan, koska mä olen nyt kuvannut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, sitten 12, 13 ja 14 on viimeinen video tämän päivän. Neljätoista videota tänään ollaan kuvattu, Onhan siinä aika paljon jo. Mä sanoin, että huomenna tupepäivä. Niin sit olikin. Vitsi. Mut joo, se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.